Oikein hyvää päivää, rakkaat followjat ja vihaajat. Hiiri-episodi on saanut päätöksen. Päätös syyttämättä jättämisestä. Siellä alla on näkyy sakkomääräys, joka minulle on tehty. Tuo tuli siitä sladihommasta. Tätä lappua minä en saa näyttää. Vasta kun 30 päivän päästä. Tämän minä saan näyttää, tämän paperilappusen. Ja nyt video on takaisin julki siellä. Elikkä missä tämä hiiri-episodi näkyy, niin se on Mercedeksen hakuvideo. Ja se saa olla nyt julki sen takia, koska siinä ei ole tapahtunut rikosta. Ja tosiaan minullehan tuli sieltä, aika moni oli sitä mieltä, että tämä on nerokas markkinointitemppu. Tämä homma, että minua ei näistä oikeasti syytetä, mutta minähän sanoin, että minä sitten julkaisin nämä materiaalit, kun minä saan. Elikkä jos joku neropatti tuommoista keksii tehdä rikosilmoituksen, niin jos neropatti on oikein nero ja minä taas teen näillä videoilla asioita, joita minä en saa tehdä, jos minä en saa näyttää jotakin, niin tuota. No tosiaankin nyt saan kertoa ja Freemauno-paidat on saatavilla tämän viikon loppuun asti. Eli tämä oli näinkin nopea keissi. Tämä. Et jos haluat muistoksi Freemauno-paidan, niin tilaten. Ja sitten me katsomme vähän läpi tosiaan, että mitä täällä lukkoo. Markus Kivelän on epäilty syyllistyneen eläinsuojelurikokseen siten, että hän olisi lopettanut hiiren tavalla, joka on aiheuttanut sille tarpeetonta kipua, kärsimystä tai tuskaa. Päätös. Jätän syytteen nostamatta epäillystä rikoksesta, koska ei ole olemassa todennäköisiä syitä rikoksesta epäilyn syyllisyyden tueksi. Esitutkintamateriaalissa olevalla videolla ei näy hiiren lopetustapahtumaa. Kivelä on esitutkinnassa kertonut autossaan ollen hiiren jääneen jumiin autoon ja hän oli puukkoa apunaan käytten ottanut hiiren pois mahdollisimman nopeasti ja mahdollisimman vähän kärsimystä aiheuttaen. Kivelä oli tilanteessa lopettanut hiiren. Esitutkinnassa saadun selvityksen perusteella asiassa ei ole näyttöä siitä, että Kivelä olisi lopettanut hiiren sellaisella tavalla, joka olisi aiheuttanut sille tarpeetonta kipua, tuskaa tai kärsimystä. Semmonen. Hienoa, että syyttäjä jätti ton syyttämättä. Mikä? Se on niin hankala. Mitä? No joo. Syyttämättä jättämispäätöksen. Hyvä, että jätti, koska minä olen täällä ollut kuulen niin iloinen ja onnellinen veronmaksaja, ja minä ajattelin, että jos tämmöiseen paskaan käytetään verovaroja, niin jo on maailman mallillaan. Mutta minun mielestä tätä järjestelmää pitäisi uudistaa sillä lailla, tiedätkö, että jos nyt vaikka, tiedätkö, pitäisi olla joku maksu siitä, kun teet rikosilmoituksen. Niin nämä lurkit ei pääsisi tekemään kaiken maailman ilmoituksia. Ja joku vähintään, se nyt ei halunnut tässä kertoa, kuka se rikosilmoituksen teki vai oliko se nettivinkki vai mikä. Niin niissä pitäisi minun mielestä olla joku tämmöinen tunnistautumishomma. Eli esimerkiksi eläinsuojelurikos nyt on semmoinen asia, että se on pakko tutkia. Tutkia, jos sitä tehdään rikosilmoitus. Niin tavallaan, että tässähän nyt sitten joku lurkki voi ihan täysin väärin käyttää tätä meidän järjestelmää. Ja nyt minun luottoni on taas palautettu Suomen poliisin toimintaan. Ja hei! En jaksanut siinä alkaa vouhottaa sen enempi silloin, kun tulin siltä kuulusteluista, koska kyllähän minua vituutti ihan koko tämä asia monta päivää. Mutta se kuulustelija oli oikeasti kiva. Se oli itse maaseudulta. Kysyin siltä. Oletko tappanut hiiriä? Oletko loukuttanut hiiriä? Ja tälleen. Ja sehän itse oli mehtämiehiä. Ja
näin, ja sehän vaan sanoi sitä, että tämä nykyinen Suomi on tämmöinen Suomi. Ja siellähän oli, kun minä menin sinne muiden rikollisten sekkaan juu tänne näin, niin tavallaan tulin siihen, niin kuin, mikä tämä nyt on, onko se nyt info sitten, mutta vähän niin kuin siinä etteisessä ilmoittautaan, niin se ei minun nimeä sitä löytänyt, niin. Niin kuin siellä sillä että ei löyvä minun nimeä sieltä, niin minä tahallaan vaan sitten sanoin. Kyllä minä tiesin, että ei sillä lue mitään, että hiiren tappaja on tulossa. Sanoin vaan, että niin, että jos yhtään auttaa, niin tämmöisestä asiasta on tulossa, kun YouTube-videolla on hiiren tappanut. Siinä on, rupesi nauraa se ja sitten rupesi nauraa se turvatarkastustyyppikin, että varmasti joku poliisi saattaa olla sitä mieltä, että minä olen paha rikollinen ja eläinrääkkäri, mutta varmaan aika moni myös niin kuin on sitä mieltä loppujen lopuksi, että kyllähän hiiren saa tappaa. Toki siis kun, ja tuo niin kuin syytehommakin, niin tilannehan olisi aivan toinen, että jos video olisi hovto tappaa hiiri. Se ei ollut hovto tappaa hiiri. Se oli, että minkälaisen Mercedeksen on hakenut. Tai sitten se, että hovto kiduttaa hiirtä. Tiedätkö, että jos minä oikeasti videolla kiduttaisin, repisin jalkoja jotakin tuommoista hiireltä. Niin kuin poliisi sanoikin, että jos YouTube-videolla revit kärpäseltä siivet vaikka poistaa jalat. Mitä nyt jotkut pikkupojat on saattanut joskus tehdä. Niin siitä tullaan syyte. Se on eläinrääkkäystä. Eli sillä ei ole väliä, minkä kokoinen eläin on, mutta miksipä sitten kärpäsen toukkia myyä ja niillä sua pilikkiä. Että, ja sitten tuossa, mitä olen höpötellyt ihmisten kanssa, niin tosissaan niin pilkkivideoiden kuvailu, niin siellä jos kala sätkii siinä, jos et heti lopeta sitä, tai laske takaisin, jos nyt päätät, että tätä yksilöä minä en ota, koska on liian iso tai liian pieni tai jotakin. Niin pitää olla hirmu tarkkana. Minun varmaan kalan lopetustakaan ei kannata edes sitten kuvata. Eikäpä sitä tarvitse kuvata, ei siinä mitään kontenttia ole. Minäkin jotakin kalavideota on kuvannut, mutta minulla tietysti kalavideoilla niin vähän tullut kallaa, että sen puoleen ongelmia, mutta joo. Nyt jos aiot mennä kattoon sen hiiren tappovideon, niin jos sinä olet herkkä ihminen, niin älä katso sitä, vaikka siinä nyt ei ole rikosta tapahtunut. Kyllähän minä sille poliisille kerron, että minä syvästi kadun tätä asiaa sen takia, että minä olen niin kierroksilla siinä. Että, ja minä vähän naurahan siinä sitten, kun tämä viaton luontokappale kuolee. Niin minä en ilikeyttäni naura, vaan se oli pikkusen hassu juttu ylipäätään, että minä nyt satuin saamaan tämän hiiren kiinni. Ja hiirenhän minä sain oikeasti juurikin vaan sen takia kiinni, koska se hiiri oli siinä jumissa. Tämä hiirhän olisi niin kuin kuollut muutenkin siinä kuollut nälkään ja jannoa. Että oli asia niin tai näin, niin sehän piti lopettaa se eläin siihen, tämä hiiri. Kiitos, kun katsoit videon ja nyt päästään. Tai no muutenkin, mutta ei tarvi. Muutenkin oltaisiin keskitytty normaaliin sisältöön, mutta se, että nyt ei tarvi pyöritellä tämmöistä typerää asiaa mielessä. Olisi ollut ikävä, jos tämä olisi mennyt kesällä, niin minä olisin aina välillä tätä miettinyt, että onko oikeasti asiat näin, että tämmöistä asiaa pitää puoli vuotta ottaa sitä päätöstäkin, että miten paha rikollinen minä nyt olen. Kiitos, kun katsoit videon. Tiuku muuten. Elää tapa enää hiiriä. Se on rikollista. Elää. Ja siis joo, ilmoituksen on tehnyt joku viherpiipyr tai sitten joku kateellinen spede. Yksi aavistus minulla on ollut vähän mielessä, kuka se olisi voinut olla. Niin semmosia terveisiä vaan, että
ihan kivat hillot käärin tällä hommalla. Että tuota, sakkoa tuli 2 euroa. Paitoja on mennyt mukavasti ja näyttökertoja on tullut hyvin, että miten onnistui näin niin omasta mielestä.